Hei kaikki! Tervetuloa WISE on tänään World Telecom 2011 tilaisuudessa esittelemässä uuden WISE ID-tuotteen, joka tietenkin meillä on vanha tuote, mutta josta me ollaan saatettu markkinoille uusi versio viime aikoina. WISE ID ylipäätään on kaikkea, joka liittyy henkilökohtaisen identiteetin suojaukseen internetissä, tavaroissa, sun kotona, kaikkien henkilökohtaisen identiteetin suojaukseen. Ja me ollaan tuotu markkinoille uusi versio tällä viikolla, joka tarkoittaa sitä, että sä voit suojata myös kaiken sun henkilökohtaisen viestinnän, messaging, SMS, Facebook. Kaikki tapahtuu meidän suojatulla encrypted, salatulla tekniikalla, jolla sä voit välittää täysin turvallisesti sun kaikkia henkilökohtaista viestintää, salasanoja internetin välityksellä. Ja meidän tekniikan avulla sä pystyt muuntamaan sen muotoon, jota kukaan muu ei voi lukea, kukaan ei voi varastaa. Vaikka joku varastaisi sun kännykän, kukaan ei voi viedä sitä tietoa sulta. Ja tästä on kyse ja kaikkien pitäisi ladata WISE ID tänään, wiseid.com. Kiitos.